Lukas Trömber tavoittelee Teemu Selänne tässä. Otakarjaan Etski taiteelle. Nyt tulee Teemu Selänne. Kiertyy Lukko maalille, ei saa kuitenkaan laukausta. Nyt saa laukauksen aikuiseksi, nostaa siitä etunurkasta ohi Peter Prisan. Näin siirtyy Jokerit 1-0 johtoon, kun tätä ensimmäistä erää on pelattu 14-01. Järvelä pistää tänne pakille Posikille. Posikin kova veto. Prisa torjuu ja siellä on kiekko jo mennä maaliin. Ja päätuomari näyttää, että se ylitti tuo kiekko maaliviivan. Näin näyttää myös maalituomari harmillisesti raumalaisten kannalta, mutta oikeutetusti. Lukko pystyy kuitenkin tätä kiekkoa pitämään, ei pysty sitten erään. Janetski antaa mainion syötön ja sitten on Teemu Selänne läpi. Hän yrittää ja saa sitten siitä reboundista pistettyä kiekon Peter Prisan selän taakse. Alivoima maali, kun tätä toista erää on kuusi pelattu, 6-0-4, siis jo 0-3 Jokereille. Haaristaa Mika Strömperi. Lukko pystyy kiekon saamaan. Mika Niemen antaa sitten hyvän passin. Mesös vetäisee. Ja näin sitten kiekko on Jokeri maalissa. Ketterin selän takana, kun tätä toista erää on pelattu, 9-37. Raumalaiskatsojat ja nimenomaan Rauman Lukko saa hieman palsamia haavoille. Lukko aloittaa tämän ylivoiman pyörittämisen ykköskentällään. Timo Saarikoski. Siinä on mainilla paikalla Kuusiston, ei tule Mika Niemisen jatkolaukaus tuon Kuusiston epäonnistuneen laukauksen jälkeen. Numerot 3-2. Se oli komea osuma. 13 sekuntia ottelusta jäljellä. Prisa on maalista pois. Lukko yrittää kuurilla kenttäpelaajalla samalla kun Teemu Selänne pääsee karkuun. Pystyykö tuosta osumaa saamaan sitten aikaiseksi? Ja hän pystyy pienestä kulmasta pistämään kiekon sitten ja Kuusisto menee sinne. Tuomarin eteen valittaa, että tuo oli pitkä kiekko. Se meni yli tuon punaisen viivan Lukon päädyssä.